Tervetuloa Tinkin kanavalle uuden pelivideon pariin. The Hunter Call of the Wild on tänään pelinä. Mä sain tähän Keymailerin kautta avaimen ja sitä myöden sain pelin itselleni ja pahoittelut, että nyt ei ole facecamia käytössä, sillä joudun tallentamaan tätä Shadowplayn kautta. Jostain syystä tää peli ei tosta OBS-studiosta tykkää yhtään, joten täräytetään nyt tää nyt kuitenkin Shadowplaylla tästä video ilman facecamia. New game. Joo. Karhuja olisi tuolla näin mä tuon perusteella. Hirschfelden hunting reserve. Ollaan toi ihan option 1 male. Ja aloitetaan peli. Morjesta, morjesta. Keski-Euroopassa ollaan. I'm Connie, the Wildhüter of Hirschfelden. Wildhüter of Hirschfelden. Joo, pääseks mä jo ampuun niitä peuroja, please? One of the oldest hunting reserves in Europe, and we host a diverse population of the most popular big game. Ihan nätin näköinenhän tää on tää peli, joo. It's also the most beautiful place on Earth. Joo. Kyllä Urjala on maailman kaunein paikka. Ei ikin. No niin, jokos me päästään ampuille. Go ahead and have a look around. I can't wait for you to experience all the beauty of Hirschfelden's fields and forests. Tosta menee maihin. Why don't you see if you can find an animal track nearby? Animal track. The Hunter Mate. Minimap. No siinähän on heti. Hetikö sit täällä osautetaan? Kyllä. Putos. Ara taas pys. Ensimmäinen kaato saatu aikaiseksi. Enkä nyt tarkoita rallikaatoa, enkä sitä, että juhannuksena kaadetaan nainen telttaa, vaan mikäli ja peura tuo nyt sitten olikaan. Peuran vasa vaikutti vähän pieni kokoiselta, joten peljästyin, että tuo puurunkokin olisi jonkin sortin elukka, mutta mä veikkaan, että nyt tällä hetkellä täällä on elukat nyt kaikonnut, kun losautettiin tuolla kiväärillä tuossa, niin ei täällä ole enää ketään lähettyvillä. Luostaisi katsoa, että mitä. Mikä ja millainen osuma se oli. No se oli tohon. Ei nyt mikään paras mahdollinen osuma. Keuhkoon mosautin 2-4-3 softpoint bulletilla. 98,44 metriä. All right. 333 skoree. Juostaas tonne tornille ja katsotaan, josko sieltä. Stay low when you're stalking an animal to avoid being seen. Josko sieltä jotain näkyiskin. Ei tässä tarvitse hiljaa liikkua. Onks tuolla paskahussi? Oho, paskahussi löytyy sieltä. Tuulen suuntaan suoraan nyt liikutaan, että jos tuolla meidän takana on tuolla olevat eläimet, kyllä haistaa meidät aika mukavasti. Siellä on kiimainen hirvi huutelee. Ei ollutkaan hirvi. Äh,
No, Tenhohan tätä pelailee. Mä vähän oikeastaan siitä innostuin, kun näin Tenhon videot tästä pelistä, niin ajattelin, että lähetetään ihan Kiimailerille kysymystä, että lähettäisikö ne mulle tähän avaimeen. Ja nehän lähetti, joten päästiin Steamista lataan tää PClle luonnollisesti, koska olen PC-miehiä. Ja nyt sitten pelataan tätä, ainakin tää yksi koevedosvideo. Katsotaan, josko tällainen hunttaaminen saa sitten katsojat liikkeelle ja koitetaan saada se facecamiäkin tähän sitten toimimaan, mikäli te katsojat tikkailette metsästysvideoista, niin Hunter, The Call of the Wild, vai mikä tää nyt sitten nimeltään olikaan tää peli, niin tällaista voitaisiin pelata joskus toistekin, toki. Sori muuten, nyt meikäläisellä on duunin puolesta näitä, kun mä pyöritän yrittäjänä tuollaista kuvausfirmaa, niin tulee näitä rallivideoita myöskin tänne samaiselle kanavalle, mutta älkää antako niitä häiritä, jos ette dikkaa rallista, niin niin. Pikää vaan niitten ohi. Älkää katsoko. Nää on ihan siistin näköiset maisemat on täältä. Ja level uppi. Yksi kill point. Mitäs mä saan? Tuolta saa skillejä. Jaha. Eli locate tracks on otettava tuosta nyt. Meillä on tällaiset kamat kannossa tällä hetkellä. Ranger 243 kivääri. Jossain välissä voitaisiin ostaa sitten vähän parempi pyssy. Hunt Club Beta. No ei, eipä tässä nyt sen kummempaa oo. Mappi auki tosta. Pistetään vaikka tonne waypointtia. Siellä on tollanen ihme kiviröykkiö. Siellä näkyy. No. Missäs mun binokulaarit nyt sitten on? No niin. Siellä on oikein sarvipä. Osuttaisiko jos me täältä kaukaa? Be sure to aim for its vital organs. Hard and long shots mean quicker kills, less painful. Joo. Gently now. Take a deep breath to steady your aim. No ei tää nyt ihan helppoa kyllä. Antaa hengityksen tasaantua ja sitten pidätetään hengitystä. Nyt olisi aika jees. Ja ei! Tää on aika vaikeeta, varsinkin kun tonne on kuitenkin joku pari sataa metriä matkaa, niin mä luulen, että tää on aika tuhoon tuomittu yritys ampua, mutta yritetään, ei se... Ei! Se on niin lähellä, mutta ei meikäläisessä sniperiksi ole. Tarvitsisi olla ehkä parempi kivääri ja parempi tähtäin ja kaikki pitäisi olla parempaa, niin kuin normaalistikin. Joo, ja sinne meni kyllä nyt, toi meni kyllä aivan täysin harakoilla. No eipä se ole. Kuule viinaanka. Kuuli kyllä ja vähän katteli tänne päin, että mikähän piranan ääni se oli, mutta ei sitä tuntunut kiinnostavaa. Onpa tää nyt vaikeeta. Logikkin saamari leijailee tossa. Ei osunut. Siinä se pällistelee edelleen. Jaha, jos vaikka lataisikin. Noise detektioni. Lataa nyt se kivääri sitten.
Edelleen se sielo. Nyt osu. Nyt se lähti karkuun. Shouldn't have gone far, niin. Eipä. Kyllä. Ei tuu meikäläisestä kyllä mitään marksmania näillä ampumataidoilla. Ei ollut kyllä kuolettava laukaus tuo. Erittäin vanhat paskat löytyi tuolta. Jahas. No, sentään osu. Mutta huonosti. Se on kun tällaista metsästyspeliäkin pelaa ihan ensimmäistä kertaa, niin ei tässä oikein edes muutenkin niin kuin metsästys aivan täysin vieras käsite mulle, niin ei mitään käry, että mihinkä noita pitäisi edes ampua. Mihinkä näitä pitää tähdätä? Päähän vai? Sotapelissä päähän tähtääminen toimii, mutta toimiiko se metsästyksessä? Tää ei ole yhtä huonokuntoinen kuin minä. Hengästyy, kun vähän koittaa ryömiä jossain, niin on ihan paskana hukko. Mikäs tää nyt sitten oikein? Mikä tää on? Eksamine. No. Onpas tää tarkka. Drattenfert poem. Jaaha, sieltä tuli sellainen se. Joo, ei kinosta. Lore unlocked. Nice. 100 experience. No, se nyt oli ihan jees. Mihinkä se kaksikko täältä nyt sitten juoksi? Tuolla on joku mökkikin. Jaaha. Siellä on mun metsästysmökki. Tuossa niiden jälkiä menee. En mä mitään kettua lähde. Kettua ei lähde kyllä metsästään, kun mä katson, täällä on yksi isohko. Missä se veri? Missä sen yhden verta nyt täällä pitäisi olla? No tossa on verta. Verta ja hätäpaskat. Kyllä tää meikäläinen rymistely ei varmaan ole kauhean hyvä homma tässä. Siinä on lisää verta. Onks täällä lisää? Oho, on täällä verta aika hyvin. Se on tiputtanut verta toi. Aha, täällä menee oikein. I just got a message from one of the local residents, Gerlinde Jaeger. I'll check in with her later to see what she needs help with. Verta vieläkin. Mä sen nyt on aika hyvin ottanut verta vuotavan osuman, mutta riittääkö se siihen, että se putoaa? Jaha. Hunting roe deer? They're not the most difficult to hunt, but keep in mind their excellent senses of smell and hearing. Se on juossut. Se nyt sitten mennyt takaisin päivä. Hallo? Missä sinä olet?
Tule esiin. Tänne päin on mennyt ja meikäläinen on ihan semi hyvin vielä jäljilläni. Nyt on vaan rymisteltävä tästä. Puskien läpi. Ja se perhana se vuotaa hyvin, mutta... Melkein hukkasin jäljetkin. Mä kyllä niin tiheitä mettä, että meikäläinen ei omilla silmillä näe täällä yhtään mitään. Mä tiedän, että mulla on sellaisia kutsuntapillejäkin täällä inventorissa, mutta... En mä niitä vielä viitti käyttää. Tossa on ainakin yksi. Se vähän ilkuttaakin. Tuolla on toinen. No se meni kyllä nyt sen verran hyvin piiloon, että... No perhana, ne menee molemmat nyt tonne. Siinä on yksi. Okei, sarvipää. Siihen osuttu. Mikäs se nyt lähti juokseen? Sieltä tuli toinen. Siihenkin osuttu. Se sarvipää olisi kyllä hyvä saalis tähän videon loppuun, mutta vähän epäilen. Ei ollut mikään paras mahdollinen osuma kuitenkaan. Älkääpä katsoja, että ihan kokonaisuudessaan tuomitko mua kuitenkaan. Mä pelaan tätä peliä tosiaan ihan ensimmäistä kertaa. Tuolla menee yksi. Toisen kerran osuttu. Tai olisiko jo kolmannen kerran osuttu? Mihin se sarvipää meni? Please. Ole jossain lähellä. Samaan suuntaan sekin näytti menevän, mutta... Missä hää on? Missä on sarvipää? Missä on sarvipää? Kyllä mä oon niin kehno metsästäjä, että... Kyllä saa etsiä huonompaa. Siinä näkyy. Kyllä tosiaan saa huonompaa metsästä ja etsiä kaukaa. Verta. Vertapakki. Saalista ei tule kyllä tällä rymistelyllä, joo. Siinä. Saalis.
Se on jopa se sarvipää, se menee tietä kohti, joten kun se tulee tuohon tien laitaan, niin siellä se sitten taas mennä sen ylittekin jo. Joo, se meni sen ylittekin jo. Käytetään kaikkea mahdollista, mitä löytyy. Eipä se tainnut kyllä. Ei se tainnut tässä asiassa kyllä auttaa yhtään. Ei, kyllä tuolta. Joku nilkutti tossa, mutta hyvin heikosti näkyy. Ei. Kaikki te, jotka pelaatte tätä paljon, niin laittakaahan mulle vinkkejä, miten parannan tässä omaa metsästystaitoani. Mitä mun pitää tehdä tässä toisin? Totta kai niinku liikkuminen on se. Nyt on muuten todella lähellä. Liikkuminen on se, mikä tässä pitäisi ehkä hoitaa vähän toisella tavalla kuin tällä meikäläisen rymistelyllä. Tuolla niitä menee. Siinä niitä olisi, ainakin yksi. Missäs toiset on? Mistä jäi? Siinä. Ai jai, kun panokset vaan aina. Panokset vaan aina niinku jotenkin loppuu kesken, takka tää vähän huono ampuu niinku monta head shoulder ja toi jotain. Saavutuksiakin avattiin, mutta kyllä nää nyt pääs, kuulkaa, karkuun nää peurat meikäläisiltä. Se on kyllä niin selkeä fakta tähän päivään, että ei voi mitään. Hyviä osumia, mutta tota. Ei sen isommin sitten saatu. Se yksi saatiin. Ja yhtä sarvipäätä tässä metsästettiin ihan sopivakin aika, mutta spottaamistaidot on mulla vielä vähän ruosteessa. Ja tosiaan kun vasta tänään pelaan tyyliin ensimmäistä kertaa koko peliä, niin vähän on hakusessa nää kaikki. Tuolla niitä menee. Kiusataan nyt totakin vähän. Joo. Tää video nyt jää tähän kadonneen peuran metsästykseen. Ei löydetty. Yksi sarvipää saatiin ammuttua. Itse asiassa se oli vasa se, mitä me ammuttiin. Se saatiin sen vasa, mutta ei saatu sen enempää saalista tänään. Heittäkäähän kommenttia tuonne alas, josko tikkasitte ja josko haluatte lisää. Katsotaan, jos tää nyt kerää sopivan määrän katsojia, niin kyllä mä sitten voisin tästä tehdä vaikka lisääkin videoita. Monin pelikin tässä on olemassa ja Tenhon kanssa ehkä, jos vaan saadaan aikataulut sopii joskus sopivasti, niin voitais vaikka koittaa tässä monin peliäkin.
Sittenhän ei tule mitään muuta kuin sitten ammutaan varmaan toisemme tässä pelissä. Joo. Se nyt olisi sitten tältä osin nämä metsästykset tässä. Paitsi että tota mä nyt ammun ainakin kerran. Perhana kun näe jänis. Joo. Perhana kun ei näe niinku tällattella hernepyssillä saa ampua varmaan miljoona kertaa ennen kuin näiltä lähtee henki. Joo, kertokaa vinkkejä, että mihinkä kannattaa tähdätä, siis niinku kaulaa vai päähän vai selkään vai mihinkä näitä kannattaa tähdätä. Jotain peuraa ja hirveä kun mettästää, niin vinkit tuonne alas ja nyt sanon vaan kaikille, että kiitos ja näkemiin.